Täällä poikaset pitää ääntä. Entinen tikan kolo. Joo, se oli juonut sitten eilen. Tuossa on muuten yksi ainoa pönttö, missä ei ole asukkaat tänä keväänä tietääkseni ollut. Kiitos, kun laitoit siihen vähän merkkejä. Niin, ja toi oli siis kaurinkello. Tuo kukka tossa. Kaunis kuin mikä väreltä ja muodolta. On niin rutikuivaa maata, että ei kyllä nyt mitään nuotiota tänne laitella. Hurja on ajatella, miten kuuma jossain tuommoisessa linnunpöntössäkin on päivisin. Se on nyt luonut ensi viikoksi joka päivä yli 28 pissiä. Melkoinen helleviikko tulossa. Joo, äsken tosiaan saunasta tultu ja näin edespäin. Joo, ei voi tohonkaan nyt laittaa nuotiota. Muuten nuotiota koko toi metsä tossa. Hyttyset on kadonnut jonnekin, en tiedä minne, mutta tuli helteet, niin ei missään ole mitään. Ei vaikka tarjoa tulkaa tänne pistämään. Sitä on vähän mysteeri, mihin ne hävisi. Joo. No, toivottavasti tämä luonto tästä ei kärsi tästä kuivuudesta. Sen huomasin, että mustikkaa tulee vissiin tosi vähän tänä vuonna, koska ei ole vaan noita mustikan marjoja. Katsotaas. Niitä oli niitä on todella harvassa, joo. No, saa nähdä. Voihan se luonto jotenkin yllättää jälleen. Joo. Tämmösiä ei tule muuta yhtä. Eikä enää ollut tässä nää illan höpöttelyt ja sitten tonne sisätiloihin vähän katselee jotain luontodokumenttia. Ei muuta kuin sieltä se aurinko moikkaa. Niin moikkaa minäkin. Morjes.